Uusi video ja uudet lajit. Meikä menee nyt yllättäen pojat. Nehän ei tiedä lajia. Te tiedätte jo, se on krokeetti. Eipä tietenkin. Laske 10. Hei, mitään tuommoisia. Nuijaamisesta aina lyö poloa. Joo. Unelma voi kestää. Oi että, olipa hyvä. Voi että. 45 minuuttia täyttä toisin. Oh Oli my hyvä. days, mitä meinas tapahtua? Hei, mä näistä portista! Ootteko te valmiit? Juhana oli arvannut mun lajin ja nyt se paljasti sen Klausille. Eli menee meni kaikki yllätykset nyt aivan kuin pielli. Makia pilata toisten yllätyksiä. Saako rangaistuksena niin heittää sillä pallolla päähän? Pallolla päähän, niin paljon kuin lähtee. Ei kun lyödä mailalla päähän. Juhana rupesi nössä. Tiedät, että häviää. Juhana keksi meille rangaistuksen, voitko kertoa? No niin, eli voittaja saa päättää oven, mistä häviäjän pitää käydä kysymässä joko maitoa tai sokeria. Näin. Tää on niinkö pahin rangaistus tämmöiselle suomalaiselle. Mä en oo häviämässä. Oikeesti otetaan tosissaan. Nyt rupes kyllä oikeesti jännittää aika paljon. Mä en oo kenenkään toiseen ovelle varmasti menossa. Loppuu tältä kanavalta videot hyvin nopeasti, jos mä häviän tämän. Aivan paskarataa tulee tosta pakeen. Katoppa, niin meidän ensimmäistä videota niin on katsottu jo 81 kertaa. Meillä on 10 tilaajaa. Herran jumala. Mitä me tehdään kaikilla näillä tilaajilla? Hyvä pylly! Eipä tietenkin. Aina saa hävetti. Tiedättekö miten tässä käy? luonnon lahjaksi. Tässä käy silleen, että kun te huomaatte miten hyvä mä oon tässäkin, niin te luulette, että mä oon reenannut. Tässä käy silleen. Meidän on nyt oikeesti ihan pakka voittaa tää äijä. Joo, ei enää kyllä anneta sen päättää mitään. Siis mulle on ihan sama kumpi meistä. Mun pitää voittaa. Mä aistin täällä jonkunnäköistä länkyttämistä. Tuo paska ei saa voittaa. Tästä meidän pelata kahdestaan, Juha. Eikö? Pelataan todellakin. Jos näyttää sille, että se voittaa, niin pelataan. No niin, tulkkaapa kahtomaan. No niin, esitteleksä sä radamme? Mä esittelen tuosta noin. Täällä on ensimmäinen portti. Pikku alamäki voi mennä yli tästä, mutta tältä puolelle noin läpi. Sitten mennään tänne, tältä puolelle. Niinkö tonne päin. Tosta läpi, tuosta läpi, tältä puolelta. Sitten mennään tästä näin. Sitten pitää nousta tänne ja läpi. Tuolta joo, mennään tämä tältä puolelle läpi. Täällä on vielä yksi, niin joo. Tuolta noin läpi tuonne päin. Sitten keppi. Ihan ok. Pela. MP-klassin radasta. Nyt pitää vaan muistaa, että teidän Pake selitti sen, että se ei voi muuttaa näitä sääntöjä. Mä oon viheriä, koska mä oon poika. Teille tyttöjen värit. Senkin luuseri. Klausilla on tyttöjen väri. Tuolla on tyttöjen väri. Osoitellaan sitä taas. Tyttöjen väri. Onko jotakin taktiikkaa tähän? Ei mulla sen kummempaa. Mä ajattelin voittaa tänne. Onko Laussilla jotakin taktiikkaa tähän? Jos häviän, niin mä ainakin mailan paska ja videot loppuu samaan. Minä voitin viimeisimmän lajin, niin minä aloitan. No niin. Sitten Juhana on viimeinen, kun hävisi. Ei tuommoista Näin se meni. kukaan. Hei, mitä hele tänään oikein teet? Pois täältä mun papaajilta. Saako näin lyy? Sinähän nää säännöt oot keksinyt. Totta. Yes! Ja saa aina uuden, jos Joo, joo. Joo, no. Aika hyvän näköinen joo. Kato! On muuten hyvä. Mä en nyt ihan ymmärtänyt näitä sääntöjä. Tyhmää, jos on vielä edes sääntöä. Joo, koita nyt vaan pelata. Ei mitään, me käydään Paken kanssa kahvilla vaikka tässä välissä. Mä tuun muuten tarkistaa, että se varmaan osuu. Ei osu. Se on Juhana seuraavana. Otettakaa sun Paitsi, vuoro. että sun pitää ottaa kyllä ehkä se pallo pois. Ei kiä. Sinä se sanoit, että kaikki lyö samasta paikasta. Niin, mutta ei se voi tässä aloituksessa olla, että mä joudun kärsii siitä, että Klaussi on paska. Ei mitään järkiä tuossa. Vaan et se pallo sinne rupia pelloon. No niin, Klaussin pallo tuosta nyt. Menee. Se on samat säännöt kaikki. Klaussi Mitä mietit? Ei, kyllä se pitää samasta paikasta. Säännöt on sääntöjä. Se on niinku frisbee-golfissa, että se suu käy, mutta sitten suoritus on vähän niin ja näin. Mä jatkan täältä. Pake väittää, että se ei mukaan harjoitella tätä ollut. Niin, ihan kiva sille, että kaveri ei kertonut noita sääntöjä meille ollenkaan. Ette kysynyt. Hei, me ensimmäistä porttia käytiin ja täällä on niinku varttitunti valitettu. No niin, fokus jätkät nyt. Meni vähän pitkäksi. Jos joku golfari haluaa yhteistyötä mukaan, niin kattokaa mun swingi tästä. Mun mielestä aika hyvä. Oho! Oi, kyllä minä olen niin onnellinen. Te ette tiedäkään, että mä pääsen tuolta aika helposti. Hyvä klasu. Se oli vähän onneton.
Tää ei muuten osu tää. Eikä osu. Ai. Se on taas mun vuoro. Pääseeköhän tuo äijä tuon keppiä pidemmälle tän? Hei, katoppa sitten tarkkaan, että se ei tee mitään Tonnehan ei mahu kepulihommia. edes mailla tonne väliin. No voi ei. Hei, ei nuin saa pelata. Ei, ota uusiksi. Miksi? Et sä voi vipata sitä No miksei pallo muka takaisin voi? uusiksi. Mailla väärällä päällä. Niin. No mutta onko ollut säännössä, että ei saa? Eli vippaamalla saa pelata palloa. Totta kai. Tämähän on semmonen peli, että tässä niinku sääntöjä tulee koko ajan lisää aina kesken. Sitä mukaan miten itellä Sitä mukaan etenee. miten pakeilla niinku tarvii käyttää tota maailmaa. hei, niin, mutta mennään minä tällä nyt. voitin mun laji. En oo reenannut, mutta tälleen voi tehdä, että tässä on jalan täällä. Nyt menee. Vähän ujo. Mä en uskalla lyödä kovaa, että mä en halua hakea sitä tuolta kiviikosta. Ymmärrän. Erät haki. Ai niin, Jupilla vielä tämä. Ei vielä. Ensi kerralla nää osuut. Osuu. Elää mene sinne. Ai että! No ei tonnekaan mahu tuo maila. Älä selittele. Mene! Tule, Come on nyt. Aika Ai se. hyvin jäi. Ei! Tää nauraa kaverille, että Anteeksi. tikku ei osunut vielä. No, joko Juhana ossu nyt jännittää. Kyllä se laittoi. No niin, nyt lähtee. Miten sä lyöt? Kato ohi portista. Mennään se vähän, ei se haittaa. Mukava, kun jätketkin pääsis tänne Nyt mukaan tavallaan, kun mä en joudu nyt yksin ala. pellaan tää. Mä kokeilin nyt, että mä oon vähän aikaa soittamatta suuta kenellekään. Niin Se muuten katsotaan, toimii miten. äijällä. Kato, kun tältä puolen menne. Niin pitääkö se tulla myös tästä portista pihaan? Eikä kun sitä mä olin sanomassa, että... Pitää muuten. Joo. Sitä mä olin sanomassa, että jos kato, tältä puolen pitää mennä. Jos tulee takaisin, niin lasketaan. Ei nyt ihan älyttömiä sääntöjä ruveta keksiä. Muutitko sä nyt tässä jotenkin sä? En muuta. No mitä tosta tarkoittaa? Vittu, ei mitään, tätä ymmärrä. Saisiko kirjallisen? No mä lyön sen läpi tosta. Tuu selittää. Menkää Joo. nyt lyömään, niin päästään eteen. Et nää voi nauraa noin paljon. Vahingoilla on parasta. Niin menehän syömään sitä. Aika hyvä. Hei, lyö täysiä tuohon muussa. Muuten lyö. Aika herkullinen paikka. Hei, kuuntele. Tärkeintähän ei ole voitto, vaan se, ettei häviä, koska vaan häviäjälle tulee rangaista. Saappa huomioon. Niin lyö tuo Juhanan pallon tonne niin täysin. Hei se pohjois. Mä lyön sun pallon tonne, ja sä lyöt vahingossa, kun Pake on tullut tuolla vastaan, nyt Paken pallon tuohon, parkkipaikalle. Oi jo! Joku on laittanut grillin. Laussi, muistapa sitten. No niin, Klasu. Mitä ollaan Ei mitään puhuttu? sopupelejä. Miten ei oo? Ai. Sä varmaan tarkoituksella näet luijaa, että sä haluat lyödä ohi siitä mun pallosta. Me ollaan tiimi, muista. Niin, jep. Me ollaan tiimi. No joo, hirveä tuuri. Oota Pake, sun kohdalla pitää olla 2 tuomaria. Aika hyvä laitto mummi. Tuosta mä pääsen seuraavalla. Niin. Ei muuta kuin siitä sitten. Ihan hyvä. Oli kyllä ujo. Mulla on taktiikka. Ai jaa. Ois pieni riski kyllä tykittää suoraan, kun tossa on tämä. Katsotaanpa. Te ette usko, että mä lyön tästä läpi. Kato. Hei, Sieltä menikö laittaa. väärältä puolelta? Pitäisikö varrilla katsoa? Ei tarvi, se oli aika selee. Oho! Miten se tonne lähti? Sai se Ihan hyvä. Saat No toisen. kyllä ikinä usko. Hei, Klaus, sitä ekaa portti. Come on. Jubinaattor. Noin. Joo, harmi, kun meni tonne kiviin. Älä sitten lyö läpi tosta portista. Niin puolestaan väliin pois. Se on pelattava tolla sitten. Saanko mä ottaa kannan, saan tän varren ottaa? Ota siitä, mulle on ihan sama. Ai. Onpa harmi, että se osuu tuohon just. Menehän lyömään sitä. Pakko kyllä myöntää, että kato, aika hyvä. Oli kyllä aivan Vähän löysä taas. Hyvä onnistuminen oli. Mitenhän tonne kannattaa edes mennä? Mitenhän tuonne kannattaa mennä? Kato, täältä tulee taas näitä... Aivan huijat. Joo. Se tulee ihan helvetin pitkä video. persee. Sili. Ei. Oi. Otti vähän tommosen safe. Oli kyllä siis tosi hyvä lyönti. Ei mennyt. Onneksi ei mennyt. Pois! Laske 10. Hei. Hei, mitään tuommoisia. Huijaamisesta aina saa lyö poloa. Joo. Mä lyön tuohon täysillä, että se kimpoo tuonne. Tuo on muuten hyvä idea. Pirsi.
Aika hyvä. Aika hyvä. Tuolta päässä. Hei, eikö se ollut sille, että jos lyö väärältä puolen, niin tulee Se ei mitään, toi rankku? mitään. Eikö me sovittiin, että tulee rankku? Joo, no niin. Eli Pake joutuu aloittaa tuon seuraavan portin Hei. uudestaan tuolta. On hiljaa ja me lyömme. Läpi. Oli kyllä yllättävän hyvä. Hyvä Klaus. Mä kannustan sua nykyään. No niin, meikällä on fani. Muista Johannes, että me ollaan tiimi. Pake Mitä vittu? fanittaa meitä. Mä en enää fanita kyllä keitä. Äläpä lyö vielä. No niin. Se meni syvälle. Reaktiovideo. Kato. Yllättävän hyvää. Oli kyllä. Ei varmaan. Hei, ei saanut siirtää mitään. Mitä? Aina pitää huijata, on se kumma homma. Ihan paska. Joo. Hyvä meininki tässä. Hei, äläpä vielä. Jaha. Voi. No joo. Kunnon lerkki lähti. On vähän päässyt kyllä. Kiistimmäksi. Näkki. Ei se mennyt vieläkään. No. Oho, yllättävän läheltä meni. Tämä se naureskelee. Voi perjantai. Miten se tuli noin lujaa tuolta? Meni ohi. Tää on paskapeli. Hei, jätkä osuu siihen. Asuu vaikka 10 kertaa eikä kiinnosta. Mukavintahan tässä oli se, että Juhana ei vitsailu. Musta lakkaa tuntua, että tää ei oo enää niinku huumoria, mitä nuo pojat viljennee. Oli kyllä yllättävän hyvää ja Klausin, niin jos miettii sen tasoa, niin siinä aika Niin. Ja huitoo. No ei, jäi vähän ujoksi. Juhanalla ihan omat säännöt. Se saa aina 4 kertaa lyödä. Hei, nyt loppu tommonen. Eikä osu. Se karma kostaa tommosen. Et hajota toistakin mailla. Loppuu video siihen. Aika nätti! Hei. Klaussi ensimmäinen hyvä tuli tänne. Ei paha. Tää on kyllä niinkö mun mielestä tää on ihan tätä tämmösiä saa edes käyttää. No, mutta sä et teis ikinä läpi tosta portista. Jos ei. No en oiskaan, mutta silti se on mun mielestä. Otetaanko me pois se sääntö? Ei, otetaan se kohta vasta. Ei, tehdään kaikki niinkö Juhana haluu. Mä voin vaikka sitten päättää milloin otetaan pois se vippi. Soppiiko semmoinen? Häviää se hyvällä mielellä tuo jätkä. Tappeli. Ei pääse. Se on ihan hyvä tuo. Speedruni. Kato, pistää sieltä. Sitten mennään tonne hiekkalaatikolle. Tässä voi kestää. Tää vie. Unelma vippi. kestää. Tää on kyllä hauska laji tämä. Tästä tekis mieli tehdä lihamureiketta tosta kaverista välillä. Ui ja sieltä. Tuo kolo on paha. Voittaa. Onpa harmi. Joku tehnyt tommosen kuopan tuohon. Ai ja Kato, tullaan jopa raivolla. Huh. Aika pitkälle meni kyllä. Ei tuo on OP. Joo. Toivottavasti Klaus on Ihan hyvä. Oi että, olipa hyvä. Oi että. Joka toisella vuodella, joo me ollaan tiimiä sitten. Epäonnistuu niin. Meidän pitäisi niinku näyttää siltä, että me ollaan kavereita pojat. 45 minuuttia täyttä toisin. No mihin se lähti? Olen onnellinen, olen onnellinen. Hei, me lyömmäkö täällä sattaa vettä? Oli kyllä kova. Aivan liian Mihin se kauas, lähti? mutta ei se haittaa. Joo, ihan hyvä Klausin tasolta. Niin, siis Klausilta ihan hyvä. Kattokaa tää. Siihen tuli lelu nyt. Pistä suoraan sisälle. Ei no se eikä, kaukana. kun mulla on yksi portti vielä pelaamatta. Ois tahalle annettu vipaat, jos se tajuun. No, voisin mä kokeilla vaikka. Onnistui äskenkin niin hyvin. Ja jees, ja jees. Juhanalta ihan hyvä. On mennyt läpi vielä. Oi vi. Läpi. Oota, katsotaan Kattokaapa klip. videolta vielä. Katsotaan klip.
Tarkistus varrilta. Ei mennyt läpi. Aika hyvää laitto. Mun tavoite on tuohon kolloon saattaa. Osuu ylärimmaan, mutta ihan hyvä. Tuosta mä saan läpi. Hyvä oli. Hyvä Juhani. Onneksi hän onnistui tässä näin. Jee, minä, me ja meidän joukkue. Aiotko lyö yli siitä? Ei mennyt. Ei Mitä mennyt. sitten? Mitä? Mitä sitten? No että En edes kuvaa tuota Juhana. Hyvä jätkä. Vippaa yli. Leipä vippa. Jätkä on muuten loppupäivää siellä. Joo. Se on siinä. Meni. No niin. Aika hyvä. No ole hiljaa sinä siellä puskajussi. Osu. Hei, entä saanut niitä obstakkeleja? Keppana. No se nyt osuu siinä lyönnin yhteydessä ja sille ei voi mitään. Ja Juhanilla eri säännöt taas. Ok. Ei osunut muuten siihen. Ai siihen palloon. En usko lähettiä. Joo. Kyllä myöntää, että oli ihan. Oli kyllä aivan. Hei, katoppa mitä tuo yksi Kato Klasutola tekee. Katoppa muuten välillä vähän, että mitä se touhua tuolla, koska se on aina jotakin vilunkia harrastamassa. Siellä se on. Pääsetkö nää sieltä pois? Noniin, sieltä se tuli. On muuten oikeesti aika hankala paikka. No. Mä oon ihan tyytyväinen tähän. Siis aivan käsittämätön joulu käy kaverilla kyllä noissa. Ei oo koko Se on siinä ja siinä, onko? Kato. Ei oo koko. Okei, no ei sitten. Joo. Onnelle ja portti on tossa. Outo jätkä. Se tuokin sekaan. Ai että se on mahtavaa, kato. Toiset epäonnistuu ja... No ei oikein. Hei, ollaanhan me edelleen joukkokavereita. Vaikka mä oon välillä kiusannut sua. Joo. Mikä nuokin? Kaatuko tämä nyt tähän? Tuokin on siirrellyt noita leluja niin täällä. Mulla on lyönti. No niin, lyönti. No on tietenkin, jos mä lyön portista läpi. Lue sääntökirjaa, saat. Mitä nää katteli? Kattelin vaan. Johanna otti mut kiinni. Oho! Oh Oli my aivan hyvä. days, mitä meinas tapahtua. Äijä pisti aika hyvä. Hyvä lähestyy. Ihan hyvä. Ja Jässi! tuo on muuten aika pahaa paikka. Ei, tuo oli kielletty. Ei voi. Hei, älä tee mitään tommosta ylimääräistä viilunkin hommaa siellä. Meni muuten ohi. Voi Jotta tarraa. Kyllä meitä Juhanan kanssa tympäisee tämä tilanne. Voi äiti mä sanoo. Ja me ollaan vierekkäin. Just meni läpi. Ei oo kokonaan käänty. Aika hyvä! Oho! Pinta kaikkien aikojen lyönyt. Klaus onnistuu lyömään On muuten vaikea vipteessä. No voi. Kylläpä sattuikin ikävästi. Harmittava homma. Hei! Te ottaa niin paljon Mikä huijannut risumies samalla. täällä rupes pyörimään. Toivottavasti karma kostaa. Ja Ai, nyt on hyvä. Voitto on tästä kiinni. minä laitan sen tuosta portista läpi. Mä jatka. Voit ampua täysiä siihen aita. Lupas auttaa meikää ja nyt tekee ite onnistunut. Niin. Tuosta ei pääse muuten läpi. Aika hyvä! Hei, väärästä portista! Hei, menikö tuo? Oli kyllä selvä. Tuliko? Väärältä puolelta. Onneksi tässä oli tämmöinen Pauluksen keksimä sääntö. Kompastuu omiin sääntöihin. Kyllä. Rupia näyttää siltä, että meikä on hävinnyt tän pelin. Aina mitä mä toivon on, että Juhana voittaa. Ihan vaan sen takia, että me saan oikeita lajeja jatkossa. Nimenomaan ihan Aika samaa ikävästi mieltä tosta. sanottu. Pistä tuo. Mun mielestä aika Senkin Mun mielestä tää on kaikki aikojen kesälaji. Hei, Vaikka ne on ikinä pelannut. Älä taas yritä niitä sun kepulikonsteja käyttää. Ei saa sitten lyödä siihen porttiin. Juu. Hei, Jaa. ja äläpä sillä jalalla Takaisin ne tasoittele sitä maaperää siellä. Hei, kaiva se monttu siihen takas.
Ossu, kato, että osuu se portti. Osuu portti! Miten me rankasta? No, ei me se oikeesti. länkyt. Joo, mä rankastan. Joo. No, meni aika kauas. Älä vähän siirvelen takas. Hei, Pitää se tuosta vähän siirryttää, että saa mailan tuohon. 2 porttia kerralla. Hei. No hei, mitä nää teet? Teepä kunnon kuoppasi. Mitä? Se teki tommosen hyppyrin taisi olla siihen. tom. Hei, tasoita se silleen, että se ei voi hypätä siihen. Aika hyvä. No Klaussin. Oli kyllä mihin se löi? Ui, kun mennäs Harmi, kun tulee takas. Jep, on kyllä tosi harmi. Pakee sitten. On muuten aika ahas välit. Oh. Ja eihän se mennyt. Voi. Eihän se mennyt. Onnellisuus on sitä, että Pake ei voita tätä peliä. Sanoiko liian aika? Ei varmana osu tuosta Juha. Ai niin se vaan tykkää. Ja siinä. Come on! Let's go! Winner! Juhana voi olla Ai että se kameramies. maistuu Se kuvallakin hyvälle. selfie Ai videota että täällä. se maistuu hyvälle. Miltä se tuntuu? Miltä se tuntuu? Juhanasta ei, itse asiassa Juhana ei tarvi enää antaa kontsaa meille ollenkaan. Sun puhelimelle loppu. Leikataan nuo klipit. Menikö teillä tuntuu? Eikö mene sää vaan po? Periaatteessa avaa sama mitä nää puhuu. Katsotaanpa Tää miten on Pake. paha tää betonikö, tää vaan niinku... Ai nyt oli hyvä. Klaussi nyt ihan oikeesti. Toivokko nää mulle häviötä Juhana Ei, siis oikeesti? mä toivottavasti Klaussi nyt onnistuu. Yes! Come on! Klaus! Tää meni jännittävä. Prässi. Ei mennyt. Aivan selvä. Se oli muuten oikeesti. Pitääpä muuten katsoa videolta ihan. Kattokaa vaan, oli selvä. Mä kyllä lyön. Pakeella alkaa vähän jännitys kerran nousee. Alkaa tärisee. On muuten paha paikka lasulla. Ei muuten pääse tuolta vielä. Kyllä mä tosta sen paikan. oi. Ei riitä. Ei muuten mene tosta vielä. Tuleeko Elämäni yksi tässä? jännittävimpiä Mä otan paikkoja. reaktiot tästä. Go! Se on siinä! Tuo tyhmä jakko. Kommentit nauhalle. Hävettää ihan. Aja valmiiksi. Joo. Ei siinä. Mä tässä nuorittaa. Jännittääkö? Jännittää. Mä oon ihan hermo. No niin, Klausilla on tehtävä. Käy pyytää sokeria tai maitoa. Moikka. Hei, anteeksi, että häirihe. No tilanne päällä tuossa kämpillä, niin oisina millään myyä mulle lasi vähän maitoa. Anteeksi, että mä tälleen häirihe. Yes. Joo, se riittää. Kiitos paljon. Joo. No niin, kiitos paljon. Moikka. Ottakaa siitä. Ei oikein ole sun maito näin hyvältä, kun on punaista maitoa. Ai. No niin, mut hei, hyvin suoritettu. Hyvää heittäytymistä. Juhana valitsee seuraavan lajin. Näemme ensi videossa. Joku oikea laji sitten. Heippa! Moikka.